Saisiko herroille olla vielä jotain? Ei mulle ainakaan. Eikä mulle. Mulla on tässä viinapullossa ihan tarpeeksi tekemistä. Viinapullossa vaan hyvinkin, niin. Että miten niin viinapullossapa hyvinkin? Että herra siis väittää, että herra tulee tämmöiseen raittiusbaariin ja juo sitten viinaa omasta pullosta, niinkö? En minä mitään väitä. Minä juon. No, siitä vaan sitten. Oho! No tämähän on kiva paikka. Tämä on kuule ensimmäinen kuppila, missä on noussut hirveä huuto yhdestä viinapullosta. Kuulkaa minua te ette jymäytä. Miten niin jymäytä? No vettähän siinä on, ja sinua etikettiäkään. Toista kertaa minä en mene retkuun. Mihin retkuun? No tässä kerran eräs herra kaateli pullosta kuppiin. No minä soitin poliisit. Siinä oli vettä. Minä sain syytteen väärästä hälytyksestä. Tämä herra se naureskeli erittäin pilkallisesti. Ui. No hyvä on. Tässä pullossa on sitten vaan vettä. No niin on. Pannaanko oikein satasesta veto? No vaikka kahdesta, herran jumala. No hyvä. Jos vetät tämän pullon kerralla naamaas, etkä tuu yhtään känniin, niin nämä rahat on sun. Mulla ei koskaan ollut mitään pientä sivubisnestä vastaan. Yksi ja kaksi. Voi rähmä. Meninkö mä taas retkuun? Sitä se on. Mitä helvettiä minä nyt teen? Häviänkö minä hullu nyt tosiaan 200? No, mille se maistuu? Nyt menee rahat. Tai ei mene, jos en tunnusta. Just niin, minä vaan en tunnusta. Onko siltä mennyt makuaisti? Voi itku, mähän tulen känniin. Ja saan vielä töistä potkut. Toisaalta tässä saa sentään ilmaiseksi pullon viinaa ja vielä 200, että siitä vaan. Hemmetti, sehän juo kuin vettä. On tää karmeeta raakana. Irvistä ei passaa, muuten tässä paljastu. Rakas nikotus. Älä tule, rakas nikotusta. Älä ainakaan suusta tule. Ilmeet sillä on kyllä hyvät. Just niin. Ja nyt vaan kylmän rauhallisesti ja loput naamaa, sitten pullo pöytää ja rahat taskuun. Ja sitten minä sanon, mitä minä sanoin, vettähän se oli. Just näin. Mitä minä sanoin? Vettähän siinä vain oli. Kiitti.